Sitä logiikkaa mä en henkilökohtaisesti ymmärrä, että tekisi töitä, jotta ei enää tarvitsisi tehdä töitä. Sä oot hallituksen jäsen, Quansent, Kyberex, Fixieröy. Sitten sä oot puheenjohtaja, jossa on valtioneuvoston asettamassa teknologianeuvottelukunnassa. Sä oot BCGL, vanhempi neuvonantaja. Miksi sä oot näin monessa eri asiassa, jos sä tavallaan voisit vaan chillata ja pelata golfia? No kun ei ole koskaan tehnyt töitä rahan takia, niin se rahan saaminen ei silloin voi vähentää sun intoa tehdä töitä. Kun tavallaan sitä logiikkaa mä en henkilökohtaisesti ymmärrä, että tekisi töitä, jotta ei enää tarvitsisi tehdä töitä. Ihminen tarvitsee sen tunteen, että teen jotain, mistä on hyötyä. Ja se luo tavallaan onnellisuutta, semmoista sisäistä tyydytyksen tunnetta. En mä voi kuvitella, että mä tavallaan lopettaisin työnteon, mutta se työnteko voi olla kovin monenlaista.